Kato täältä yhtä pelikorttia. Saat näistä korteista katsoa ihan mitä vaan. Eli tosiaan katot yhden ja valitset sen ja muistat sen hyvin syvällisesti. Ja mahtavana taikurina mä tuun löytää sen, kun joku sanoo seis. Kukaan ei sano seis. Mutta ei se mitään, nimittäin tässä on teidän pelikortti. Teidän pelikortti on punainen, se on hertta jätkä. Ei. Mä tarkoitin tätä kohtaa ihan koko ajan. Teidän kortti on pata kuningas. Ei. Virheet tekee ammattilaisetkin, mutta sille ei ole mitään, se on fine. Niin ajatelkaa se sijainti, missä teidän kortti on, mä näytän niitä. Niin ajatelkaa se sijainti, missä teidän pelikortti on. Koska jos te ette ajattele sit hyvin syvällisesti sitä sijaintia, niin mä en löyä sitä. Joo, mä oon aika satavarma. Joo. Hei, käytetään kuvakortteja. Jätkä on 11. Niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja kuningas on 13. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ja 13. Ja tässä kohtaa ei ole mikä tahansa pelikortti. Siinä on teidän valitsema pata 2. Ei. Okei, no, nyt mä joudun huijaa. Mä katson täältä kuvapuolelta. Mä yritän katsoa täältä sen teidän kortin, kun nyt alkaa nolottaa, kun tää ei niin kuin enää onnistu. Joo, mä oon aika satavarma. Joo. Teidän pelikortti, hertta 3. Kato, se on eri värinen. Ois pitänyt katsoa heti sieltä eikä täältä toiselta puolelta. Mut onneksi se löytyi. Joo.